Butler Peas, A Storm. Hitto kun ei pysy kuulokkeet päässä. Ihan hyvä meno. Ai jättä hyvä. Jaa. Kohta loppuun. Tuo on aika tyypillistä tämä, kun tulee Butler Peasia ja tämmönen reaktio. Se on tosi tyypillistä. Uskokaa tai älkää. Seuraava biisi. Saa Kokkolaan mennä. Mutta entisen työpaikan tavaroita ja varaosia myytillä. Ja täällä on tihkusaden päivä ja taivaiva pilvisää. Tosi harmaa ja saa nähdä, että milloin sitä lunta tulee täällä päin. Että Lapissa on aika paljon ja etelässä kautta tämä Keski-Suomi on niin jäänyt ainakin ilman lunta nyt. Että saa nähdä, että milloin se tulee se lumi ja lumi, että en tiedä, että saa nähdä.
minkälainen talvitessa tulee, että kun miettii, että kun on kuukausi tai vähän yli kuukausi on joulua, niin se ei ole todellakaan pitkä. Sitten, että kun viikko mennään, niin siitä on jo niin viikko pois sitä jouluodotuksista ja kaksi viikkoa, niin se on jo puoli kuukautta mennyt, niin lähemmäksi joulua, niin se on kaikkia tuota, niin täällä on joku rekkamarkissa, joku suomalainen. Mä oli varmaan. Nyt tulee kohta kaksi autua tuota vastaan, mutta tuota, meni vähän myöhään, ei viimeinen nukkua, että otin niinku iltalääkkeen, tai puolet iltalääkkeestä otin, kun kahta iltalääkettä ei ollut, mutta kuitenkin otin. Ja piti mennä niinku ajuisen nukkumaan, kun minulta katoin tuota Battlebeastin tuota live-streamia Twitchistä, mikä oli eilen, ja sitten tuota, pitihän se kuunnella sen jälkeen, että ihan tuota, sitä itse Battlebeastia Spotifysta, minulla on omaa tuota, soittolista sinne, mikä on julkinen. Ja tuota, sitä saa seurata, jos haluaa tai tykätä. Niin kuuntelin tuota Battlebeastin uusimman albumin. Ja tuota, sitä kakkosalbumin ja kolmosalbumin vielä läpi. Niin kello olikin se melkein, oliko se neljä tai yli neljä, kun se oli. Ja sitä annuttiin soovalle. Ja tuota, sitten tuota heräsi aamulla, kello soi tuota 7:00 ja niin tässä sitä ollaan, että niin kuin kävi mulla yksi ohjaaja tuossa aamulla tuota, ja se lähti tuossa sitten vajaa tunnin päästä tuota, sitten tuota lähdin tuota, mä sain kyyrin, niin mä vedin tuota itse työpaikalle lähdin tuota ja auto siitä, että tavarat kyytiin ja kimsut ja kamsut ja puhuttu Kokkolan päin, että ollaan tuota menossa koko ajan ja muuten sade vähän, että ei tule niin paljon. Niin. Kuitenkin tuota, että tämmöisen videon saa tehdä ja on vähän erilainen video. Yleensä mä tein järkkärillä Canonin 90D:llä ne videon, niin tämän mä tein tuota tällä mun OnePlus 6D:llä McLarenilla. Saan vähän vaihtelun virkistä, niin se on just tulepa kirkkaat valot. Se oli Pema, tulepa kirkkaat sen on nyt ajovaloissa. Täällä, no niin, nyt täällä päin menee, niin täällä rupeaa sumua olemaan. Sumu rupeaa laskeutumaan, että kaustisella ei ollut tosiaan sumua. Täällä rupeaa vikuja. Olehan sumua. Tosiaan tuota vielä asiakkaan tuota, auton samalla tuota, takaisin tuonne Kokkolaan ja sieltä taas entisen firma-auton ja näin takaisin kauhtiselle. Sitten varmaan en ottaa mitään omalta kyyti kotiin ja tuota, siitä se olisikin. Sitten mä varmaan, tai no tietokone jää päälle, tuota, päälle kotiin, että se ei nyt haittaa. Sillä on muutama letivalot, tuota, oli viime videolla oli juttua siitä, niin ne jäi päälle ja tuota, ei kaikki, mutta ei osaa. Niin, kun menee kotiin, niin saa istua koneelle. Koneella pitää muistaa, että näkään se apteekin saa. Tavallaan kun menee kausteen läpi, niin ottaa käy apteekin kautta. Niin käy siinä hankalaan melatoniin. Saa vähän paremmin nukuttua. Tästä vähän unisyyttä vähän kääntää. Tuota, pikkusen aika paljon paremmaksi. Parempaan suuntaan kuin mennyt, että joka on nyt varmaan viikon ollut kohta täällä loppunöivissä tuota 2-3 tuntia, niin on melkein viikon, että mä oon pelannut niin yöt ja aamut ja päivät ja aamuyöt sitten mä oon niin nukkunut tai niin mennyt aamulla nukkumaan. Tätä työelämää, niin tämä ajattelin, ei oikein ole mitään järkeä. Ei, on niin järkeä, mutta niin ei ole noita, mitään syytä mennä aikaisin nukkumaan, ei ole mitään hommia niin päivällä. Yleensä ei ole. Ja aika vähän venyä tuo pelaaminen. Mä luulta löysin, Steamista mä löysin semmoisen pelin, mitä mä oon pelannut 2002, 2009, 2009,
8, jotain sillä välillä, niin semmoisen pelin muuten löysin. Kas kummaa, ei ollut kallis ensin. Mä ostin sen ja ensimmäisen pelikerta, niin reippaasti 200 tuntia meni. Ei se ole kovin huonosti, ei se kovin huono peli. Tuli oikein nostalgiset ajat mieleen. Tosi hyvä peli. Totta kai se grafiikka on tietenkin siinä sen ikäisessä pelissä, mikä on, mutta tosi mahtava peli. Se on, mikähän perhonen se on. Joku Metal Force tai joku vastaava. Tosi semmoinen robottipeli, että siinä pitää rakentaa robotteja, taistella robottia vastaan. Ja siinä on maanalainen maailma tai niin kuin kenttä. Sitten on maanpäällinen kenttä, sitten on vielä ilmasoiva kenttä, että kummatkin pitäisi hallita yhtä aikaa. Tai niin kuin, mä oon nyt hallinnut ainakin maata ja maa-alaista, niin mä oon yrittänyt hallitaan. Ja sitten on tietysti... Siinä kun tuollaisia niin kuin laavakohtia, mistä saa niin kuin sitä valuuttaa, niin laittaa robotin tiemään sitä laavaa, ja sitten kun aikansa imee sitä laavaa, niin se kuituu sen laava, ja sitten niitä on muutama kohta, ja sitten se, niitä pitää kerätä ja taistaa niiden puolesta. Se on semmoinen peli, ja nyt perjantaina, ehkä huomenna, olisi vähän suunnitelmia. Autoon ei ole vielä tullut laturi, että auto ei saa kuitenkaan iskuun. On muita suunnitelmia kuitenkin. Saa nähdä mitä tapahtuu, mitä voi varmaan tehdä videota, mitä onnistuu, on mahdollista. Tai jättekö nyt kirjoja. Mitä päivä taas. Mitä sitten muuten mennä sitten viikonloppuna? Mä oon varmaan aika paljon menoja viikonloppuna, että saan tähän tilanne. Minkälainen viikonloppu on tulossa? Tässä aika näyttää, minkälainen viikonloppu on tulossa. Sitä moni sanomasta on tässä alavetelin kohdalla. On semmoinen paikka kuin alaveteli. Siinä kohdalla on Ilosa Kokkola ja se on tuohon niin puolensa välissä. Ja vähän niin kuin, vähemmältä, mikä haukutettaa tuolla kuiva ilma tai huono ilma tai autossa. En tiedä, tulee päällä, mutta en tiedä, että väsyttää kun muuta. Se voi olla hyvinkin, mutta se vaan väsyttää. Oho, en tiedä, tulee herätys. No, mikä tuo. Mua tien sivussa nuo rosoiset pinnat, mutta sillä vaiheessa, kun tuon kameraan, että sä näin. Tosiaankin sumuinen keli on täällä ja tosi harmaa keli, aika synkkä keli. Tässä voisi sanoa, että tämä on masentava keli. Se on oikein myös talvinen keli ilman niin lunta, oikein myös talvinen keli. Mutta itse asiassa katsoa, niin täällä on maavalaksena. Aika erikoista, kun kaustilla ei ole maavalaksena. Täällä on niin pellot valaksena ja tiareunissa ja nurmeilla ja niin nurmikolla. On vaan maavalaki. Aika jännä, että kaustalla ei kuitenkaan lunta ollenkaan. Se on, miten se mikä siinä on sen takia, että täällä on ihan kuitenkin pyrisee tietää, että se on lunta kuitenkin tuolla. Nyt vaan sumu vaan sakenee täällä päin. Se kosteus on aika korkea, vaan mistähän se sumu johtuu, mutta se kosteus on johtu, että kosteus ei ottaa sumua. Takana kaituu auto ei ole näin, että novaa mulla ei tuossa, mutta oli niin huono musiikki, mutta ainakin huono biisi tuli. Ajattelin laittaa ihan radion hiljaiselle mutelle ja ajattelin tehdä tämmöisen videon. Videon kuule ajattelin tehdä. Taiko olla vähän vissiin herännyt, että mä huomioon jotain. Aiko aihe tulee vähän sekaas. Se tosiaankin... Skoodalla mennään, varmasti Skooda. Enemmän Skoodat on kyllä mun nyt ollenkaan. Ei, mutta ei oikein, niin kuin ei nappaa oikein. Tuossa
viime, kun mä hain tämän Kokkolasta tuota vuoltoon tämän saman koodin, niin mä menin sinne Kokkolasta Volvolle ja tuota oli ihan mukava ajettava, mutta tulee aika uusi. Mutta ei sitäkään napaanut, että mä tykkään enemmän noista vanhemman autoista, noista 80-90-luvun tuota autoista, niin ne on enemmän mun juttu. En tiedä mikä siinä on. No varmaan mä tykkään niiden tyylistä ja varmoja autoja, jos niistä, niistä pitää huolesta kiinni. Eikä ole turhan paljon sähköä eikä mitään tuntuu ilpehööriä, että mikä voi aiheuttaa vikatilaa tai muuta. Vittu, kun aiko aina mennä, perhonen. Tai on viestikin mukaan messenkin, mutta mä en niitä kato. Mä en tätä videota tuota. No täälläkin tuli tässä auto vastaan, tuli auto ihan lumeen, mutta Kuisakin on semmonen kuura. Kuurakin on tuossa Kuisa. Perhone. Joo, ei kai tässä muuta on. Kun matka jatkuu ja näin poispäin. Ja kotimatkalla voisin tehdä toisen videosion tähän videon päätteeksi. Sitä nähdään noita ensi videoita. No niin. Nyt kävi se apteekissa. Mistä on pitänyt melkein viikon käydä. Nyt kävin siellä hakemassa aamulääkkeitä, kun on se, että olet on siis mua ADHD. Uimaslääke. Sitten kävi hakemassa tuota melatoniinia, mikä on pitänyt sulla hakea. Niin se on vähän paremmin tuota. Kiinni, kun on tämä perseellä. Nyt tuota saisi. Hain sitäkin ja tulin kotiin. Tämä niin kotimatka muuten meni hyvin muuten se. Kun mä tein sen edes videopätkän, niin mä tein sen kotimatkalta. Mä taisin mennä matkalla Kokkolaan. Se meni hyvin ja puhuttiin se puhelimessa, että niin kuin handsfree kautta koko se ajaa. Koko se ajan on niin tullut tuota sitten tuota, niin tehnyt videota, jos mä ajattelin tätä kertoa. Justin tulin kotiin ja kävin tien toisella puolella. Nyt on lääkkeitä ja tuota, nyt on hoidettu niitä. Mä ajattelin, mistä voisi tehdä seuraavan videon. Voisi jostain tehdä tuota, mutta katsotaan mitä keksitään. Paskaa hommaa ja kirjaimellisesti. Kurista ja paskaa hommaa. Mitä muuta sä voit sanoa? Noin, sitä pitää olla uudelleen. Tuo. Noin. Ei saa. Sakkelikka tuli paljon.
kaikki reunat pitää kasvattaa. Ihan tämmönen tehopuhistus sitten. Tulee puhasta. Ei voi olla liian puhasta, jos voisi olla näin sellainen vettä. Yksi pikku pää pesi ja sitten ei ole kouaa. No, ei se mitään haittaa. Vissi usarjakin on sitä. Vittu voi olla, kädet on niin liukkaa. Harjaan pönttöä, harjaan kaksi pönttöä yhdistyy, kun on pönttöä harjaan vaan. Kertaa. Viisaampi pönttö ja tyhmempi pönttö. Saatte vaan, että kumpi on kumpi. Noi. Vähän syvemmä. Vähän viestiä. No, nyt se on vähän pesty. Sitten tuota noin. Noin. Sitten miekka tuppiin. Hetkinen, tuosta muuta jäi. Hetkinen. Verhonen, kun aikuisin epähuomio saada laittaa. Ja noin. Sitten tuota. Otetaanpa tuo. Sitten tehdään tämmöinen. Avi. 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 Ja piti kuukin päin. Parempi pörttikö minä? Saakeli. Sitten tuo tuohon ja... Joo, kun siitä ei tommo koko lämmintä, vaan turhan lämmintä. Otetaan tuore tuohon. Sitten tuo auki. Tuo tuonne. Tuota. Kuontaa tai kahden. Nyt kaikki jo eihä nyt tee. Liikaa pesuaineet. Se on vaan vanha kun on mäntysoopa. Kaikki käy kaikille pinnoille. Tekee tätä mitään. Heitä roskiin. Tuolla on yksi terä roskiin, tuo tuonne, tuo tuon ylähyllylle roskiin, tuo saa olla, tuossa tuo roski sitten asiassa, roski, no siinä ei muuta ole tuossa, mutta pitää kääntää tuo maasta. Sitten tätä uusi luutu täältä, että on eri tuo sama luuta vissi. Sitten. Otiinko partavaatu? Yy. Tällä kun tuota vetää partavaatun tilalle, se kohtaa tai jotain. Tällä kun laittais partaa, niin parta kiiltäis enemmän kuin... No joo, enpä sanoakaan. Saa joku enemmän miettiä, että muodan allisaa. Jos on yhtään kaksimielisyyttä tuossa. Tai kaksimielisyyden vikaa oikeastaan voisi sanoa näin. Tietää mitä mä meinasin. Sanotaan nyt kuitenkin. Kiitän kun papin kuulii pääsiä saamun. Noin. Sitten. Kirrepa tänään.
tippuu. Noin, siinä on. Hyvä, sä teit sen. Tai tuolla se kamera. No niin, nyt on siivottu. Otetaanpa YouTubeen. Tilaan. Oho, 109. Yes. 219 katselukerta viimellä videolla. Mm-hmm. Mä tarviin jokaisen katselukerran. Ja teitä seuraajia mä tarviin oikeasti. Nyt vois muokkaa kanavaa, en mä jaksa muokkaa. Tässä aloitin kotimainen sarja löytyy Areenasta vielä ja suosittelen oikeasti katsomaan se. Se on siis oikeasti vanhalla huumorilla höystetty ja hyvät näyttelijät ja tosi hyvää tarinaa ja hyvin kuvattu ja ohjaus on tosi hyvää. Niin suosittelen tosi lämpimästi katsomaan sen Raidin. Siitä on kahta versiota. Siitä on elokuva ja sitten on sarja. Niin sarja on tehty ensiksi, sitten on elokuva. Niin. Mutta tämä sarja on aivan niinku... Perfecto! Perfecto! Niin se on semmoinen justi. Niin oikeasti niiltä kannattaa katsoa tätä Areenasta. Ja se on ilmanen, saa pystyä katsoa. Ja. Sitten kato, kun mä laitoin tähän, stopille, niin tähän tuli suosituksia, niin täällä on Metsola, täällä on Tankki täyteen ja sitten on Alamaimon ja sitten on Reinikainen, niin täältä Areenasta kyllä löytyy vaikka minkälaisia sarjoja, kotimaisia sarjoja, että jos haluaa perestää muista omasta nuoruudesta tai lapsuudesta, niin kannattaa mennä Areenaan, sieltä löytyy vaikka mitä. Justin kävin hakemassa tänään yhtä iltalääkettä, mikä mulla on melkein viikon pois, niin mä kävin hakemassa ja otin ne iltalääkkeet tuossa ja otin maidon kanssa ja aamulla nyt ei pitäisi olla mitään menua, niin mä voisin katsoa vaikka tämän Raidin nuo jaksot kaikki ja sitten voisin vaikka katsoa Metsoloita ja siinä se ilta meneekin. Eilen tosiaankin katsoin Battle Beastin live-keikkaa niin kuin live-streamiä Twitchistä ja sitten tänään sitten ollut aamulla heräsin siinä 7 jälkeen ja ohjaaja tuli sitten 9:00 ja lähdin Kokkolassa käymään ja sitten mä tosiaankin siivusin tuohon vessaan, kun mä sain jonkun inspiraatiota, että mä teen siitä videon, niin mä siivusin sen ja sen jälkeen mun luvan koneella ja on luvan jottanut rennosti. Se vissi huomenna jotain ruokaa eteen, mutta ei keksi kyllä millään, että mitä tekisi. Pitää jotain keksiä. Tää muutenkin käy huomenna kaupassa aina ostamassa ruokatarvikkeet ja vähän juomista. Aamu ja iltapaloja. No en mä tiedä, että juomi illalla mun varmaan menossa, mutta varmaan voi olla mahdollista, mutta en ole varma, että voi olla mahdollista, että siitä tulee video huomisesta illalla. Jos mahdollista, mä teen varmaan sen puhelimella, että mä en ota tätä jalustajan kameraa mukaan, että kuitenkin. Sen verran kallis laitteisto tuo mun järjestelmäkävän Canon 90D ja tuo jalusta, tuo Manfrotto 190. Ei visin ihan kaikki alle sitä vielä, että jos unohtuu johonkaan tai jotain, niin sitten olet kotona. Ja ei olla tuulista vielä kuullut mitään katoin tänään Autodogin niin omalta tililtä, oman tilin käyttäjätilin kautta, niin se on kuitenkin kuljetusyritys on kuljetusyrityksen luovutettu, että kyllä se on tulossa, että mä toivon todella, että se sitä en tiedä vaikka huomenna ilmoittautuu, että se on Suomen puolelta jotain, tai toivon mukaan viimeistä ensi viikolla. Niin. Sain senkin vaihdettua ja sitten ei muuta kuin uutta akkua vaan paikalle ja se on aika hyvällä mallilla. Pääsin kuvaamaan vähän muuallekin, että kotona ja kotona koko aikaa kuvasi. On tää mukavaa vaihtelua että saa sitten kotikuvauksia tekee ja tekee joo.
pitäis nuo jouluvalot laittaa johonkaan. Mä mietin, että vois nuo yhdet jouluvalot laittaa tuon pöydän, tiedätkö, kietää näitä koneita ja näitä näyttöjä, niin se olisi hieno siellä, kun laittais, tiedätkö, noita, mun mielestä tuo kalliimpi, tuo 1200 lediä, niin tuota, siinä on se kauko-ohje, niin kuin kaukosääti. Niin vähän himmeälle, tiedätkö, niin sitten saisi vaikka tuossa mennä vaikka valosarjaa tai jotain, en mä tiedä, mutta olisi aika hieno. Siitä kun sitä videon kanssa. Mä voisin huomenna vaikka päivällä vähän näpäärelle ottaa videon tekovaiheesta. Niin senkin pitäisi saada aikaiseksi. Laittanut johonkaan. Mä en nyt ollut tuota suunnitelmissa ollut vaikka mitä videoiden osalta, että nyt, niin kuin varmaan huomaatte, niin tämä video on tullut koko ajan tihentynyt ja se on hyvä asia. Mä oon tosi kiitollinen itselle ja ylpeä itsestäni siinä, että mä oon pystynyt tekemään videoita, kun on nyt mennyt siinä ennen, eikä mä tein näin aktiivisesti, niin tosi pitkään, että en tehnyt videoita, mutta nyt mä teen. Ja tosi hyvä, että mä teen ja mä löytyy inspiraatio ja löytyy inspiraatio videoiden kautta niin kuin muihinkin tekemisiin, niin kuin tuon vessan siivoukset sun muita. Kyllä tämä videoiden tekeminen on tosi mukavaa, että vaikka saa sun katselukertoja, niin se on mukavaa oikeasti. Saa höpötellä vaan kameralle ja katsoa, että ketkä katsoo ja näin. En mä tiedä, että voiko mua nyt vielä sanoa tubettajaksi, mutta mä oon semmonen videontekijä. Joo, ei muuten. Mikähän päivä se oli? Oliko se eilen? Eilen mä taisin leikata, mä sivuuttaa, niin taas vielä, taas semmoinen hyvälle, taas kasvaa tuolta. Pitkä, se on niinku tänne nenäpäähän asti. Tämä kasvaa aika pitkäksi, että tavoite olisi tänne asti, tuohon asti. Kasvattaa, että se saa nyt nähdä, että on nyt sivuja ajeluja. Sitten nuo One Bladein Niin terät vai tylsyy 10 kerran jälkeen, olisiko sanotaanko näin. Niin tässä ostaa tuota semmoinen, niin se on vähän niin kuin ralliauton tuota semmoinen, tiedätkö, käsi se kahva. Ja siinä on semmoinen terä, että millä saa ihan kaljun tuota, lähti muuten hiukan. Niin saa kaljun, niin se olisi hieno, tiedätkö, tästä vetää niin kuin näin. Se on saa vain, eikä muuten maksa kuin parikymppiä. Ettei kallis ollut. Ei ole kallis, että voisi tilata sen ja tilata samalla vähän noita hoitointa siihen ja sun muuten. Tää muuten huomenna katsoa, että voisi vaikka tilatakin sen. Jos ei muuta, niin voisi tilata sen. Saa nyt nähdä. Mitä ei muuta, ei oo. Mitä huomenna soittaa, eikö perjantai 11.11. Mitä huomenna soittaa tuota Kokkolan valokuvatiimiin, niin kyllä mä en ole tässä lupa soittaa tässä tyhjän viikolla, kun se oli joo, että kun mä ajattelin semmoista korillapodia, kun tää kameraa, tiedätkö, minkä saa niinku puun oksalle tai rungin perille tai minkä vaan periaatteessa kierrottua, niin lupas katsoa, etsiä semmoisen ja semmoisen ja soittaa mulle, mutta ei voi kuulu, niin mä, että onko jotain töitä ollut niin paljon tai kiirettä, että on unohtanut tai jotain. Täällä huomenna soittaa ja kysyy, että mikä sen tilanne on. Että sieltä kuitenkin vaatii hommata semmoisen, kun se on ihan hyvä lisää tähän valokuvaamiseen ja mun videoiden tekemiseen, että saisi niinku semmoisen käsi semmoinen, niinku, se on niinku, sopii hyvin käsille niinku, näin ja puhua niinku kameraan, niin saa kuitenkin sen verran iso kokoinen ja se pitkä se runko, että sillä voi tehdä vaikka videoita. Niin se on ainakin yksi Pitäis tosiaankin, jos haluais oikeesti niinku tehdä jos haluais oikeesti, jos olisi rahaa ja panostusta tai niinku rahaa panostusta, niin vähän hommasin semmosen 4 Canon, eikö Sigman laajakulman, se mikä se on 14, mutta se mun mielestä maksaa 1400. Se on niinku 4 milliä pienempi kuin tässä 18, niin se olisi paljon parempi, mutta ei nyt ole semmoisia rahoja, eikä on paljon muuhunkin mennyt rahaa, että se ei ole nyt ollut, että se ei ole mikään, se laajakulma on mikään ollut, tiedätkö, semmoinen
se pakollinen, että jos olisi, mutta kyllä mä nyt osaisin, kun on työt ollut kohta vuoden, niin työkuvioita tulee, niin, mutta jos rupesi töistä, sitten jos pääsisi johonkaan töihin, niin rupesi niistä rahoista sitten säästää ja ottaa se laikua. Kun näitä videoitakin tehdään vähän lempää ja tiedätkö semmoisen, että ei tarvitsisi niin näin alustaa kanssa olla, että voisi niin tiedätkö, niin kuin, vaikka puhua niin näin tuota kameralle ja se niin näkyisi koko kuva musta. Jos mä nyt otan kameran muun niin näin, niin se vaan näy, niin kuin kasvot näkyy, ei mitään muuta. Eikä liian lähellä. Niin, niin tuota. Mutta pitää katsoa. Antaa valokuvaaminen kyllä kallista, mutta kyllä siitä nauttii. Siitä nauttii niin pirusti, että siis se on aivan mahdoton, kuinka paljon mä nautin valokuvauksesta ja tästä videoten tekemistä ja sun muista, joka niin kuin liittyy valokuvaamiseen, videoten tekemiseen ja tiedätkö, kaikkien tämmöiseen, kaikki siihen liittyvät, on jalusta ja sun muita, kaikki niin kuin mitä monipuolisempi se kiinnostaa eniten ja mitä laadukkaampi, niin kuin, just niin kuin mulla oli tuota, mähän tein pitkään aikaa tuota, näitä videoita tuota, ilman tuota mikrofonia. Ja sitten mulla oli noita Rode mini, mikä tuo mikro on tota, mikä se nyt oli mikro, sim mikä tuo, mikro video, joku mikä se nyt onko se pikkuinen kun tuo mennään. No sitten kato, kun nälkä kasvoi syödessä, kun se oli pirun hyvä siinäkin, mutta se oli vähän niin kuin kohde, se oli niin kuin kohde, tiedätkö, että se ei ottanut, se oli, mutta tupetuksen se oli hyvä, mutta ei muusa. Niin sitten mä rupesin katsoa niitä videoita ja sun muita ja karvosteluja, ja mikä on hyvä niin kuin videomikrofoni Rodelta, niin Rodella oli tämä videomikrofoni Pro Plus. Niin se taas kiinnosti ja sitten tuota, mä ajattelin sen varmaan aika hyvää, niin sitten mä hankin sen ja tuota, mä tein niitä koevedoksia ja niin kuin kotikäyttössä ja ihan ok. Tää niinku luulin, että se on ihan niin kuin ok, tää olikin. Mutta sitten kun mentiin tuonne luontoon ja tiedätkö, kuvasin noita tapahtumia, niin siis kuinka puhdas ja terävä se äänenlaatu on, tiedätkö, siinä tässä Videomicro Pro Plusassa, niin se on niinku justiin niinku tämmöselle niinku vaikka niinku bändikeikoille luontokuvaukseen tai tämmöseen, niin aivan tiedätkö perfekto. Niin jos niinku suunnitelet jotain todella laadukasta ja tuota, kuitenkin oot valmis maksaa vähän enemmän siitä, niin Rode Videomicro Pro Plus, niin se on noita, tämä mikrofoni, mikä minulla nytkin on käytetään, niin se suosittelen tosi, siis todellakin suosittelen, että se kannattaa hankkia. Siis se on tosi, tosi laadukas ja tosi terävä ääne ja puhdas ääne tuota toista, että nauhoittaa tosi puhtaasti ja terävästi, niin suosittelen tosi paljon. Mutta nyt mä jatkan raidin kattomista ja hyvät tillajatkot tai päivänjatkot tai aamujatkot tai yöjatkot. Milloin sä katsotkin tätä videota, mutta nähdään taas seuraavassa videopätkässä tai niin kuin videosiossa. Niin, moro!